Tervetuloa taas kohti uutisia ohjelman pariin. Tänään tapaamme kaksi kulttuurin monitoimi-ihmistä, tai ehkä todellista suomalaista kulttuurin legendaa, näin voi varmasti sanoa. Ensimmäinen heistä on muusikko Ismo Alanko ja toinen näyttelijä Tiia Louste. Ensin tapaamme Ismo Alangon, joka on juuri julkaissut uuden albumin, vaan minkälaista musiikkia se selviää kohta. Uuden levyn nimi on Onnellisuus. Onko se teemalevy? On se tavallaan. Sanotaan, että siinä on teemalevyn henki, mutta ei teemalevyn muotoa. Tässä lauletaan muun muassa hullunpapereista, kuinka armeija on tullut vältettyä hullunpapereilla. Mikä kulma onneen siinä kappaleessa esimerkiksi on? Se kuvastaa sitä pohjaa, mitä taustaa vasten tätä onnellisuutta tarkkaillaan. Että tässähän niin kuin, tämähän ei ole sillä tavalla niin kuin, teemalevy tai niin kuin, tässä ei yritetä tehdä musiikkia, joka olisi pelkästään läpeensä hilpeätä, onnellista ja jotenkin hauskaa ja kivaa, vaan tässä niin kuin käsitellään aiheita sellaisen optimistisen näkökulman ja optimistisen asenteen läpi. Niin kuin pyrkimys on kohti valoa koko ajan, mutta me ei ole mitenkään peitelty, tai minä en ole peitellyt tässä teksteissä ja biiseissä niin mitenkään tätä niin kuin maailman raadollisuutta ja pahoja niin kuin kääntöpuolta ja kaikkea. Että kyllä tässä näytetään maailma ihan karvoineen nahkoinen. Että sanotaan, että mulla on ollut sellainen lähtökohta, että mä oon pyrkinyt tekemään musiikkia, missä on optimistinen pohjavire ja pyrkimys kohti valoa, mutta mä oon kuitenkin tehnyt musiikkia vuonna 2010 tai 2009, kun mä tein noita biisejä, niin siitä maailmasta, missä mä elän niin kun omien kokemusten ja fiilisten pohjalta, enkä mä oon voinut niin kun silotella tai suodatella sitä maailmaa. Et siis se, että eihän tää levy niin kun ole sellainen, että lopputulos olisi se, että kaikki on hyvin ja olkaamme onnellisia.